tehdään? Ai niin, joo. Voitaisko ottaa tästä pieni paussi? Moi tube, ja täällä on Suomen Gamer. Mä en vittu laittaa intro, koska mä en ikinä enää laita. Tai kyllä mä joskus, kun mä oon vähän kuuluisampi. No, niin kuin nyt mä tarkoitan. No täällä me pelataan peliä nimeltä Rolling Sky. No niin. Ja voidaan aloittaa, niin mennään nyt. Muista on niin hyvä peli. No, let's go. Mielestäni on ihan sikeä alkalla. Mä oon kyllä päässyt tässä sellaiselle puutasolle, joka on ihan todella hankala. No niin, tää on mun lempimusiikin. La la bula bila di la dula dula bala bula bila bala bula bila din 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 din. Dube tässä on se paikka, mutta tykkälau. Oh no! Melkein rikoi mun enkon. Jee. Tää on ilmanen peli. No. Näin voi käydä. No. Nähdään. Tube ihan pian sitä. Moi tube taas. Tää on myös niin ärsyttävä peli. Yes. Mä oon oikeesti kiinnostunut tässä näyttää videoita. Mielestäni tää musiikki on niin hyvä vaan. Näittekö te? No niin, nytten Bambi. Hei, mä oon oikeesti tehdä tästä superlyhyen. Eikä jotain vaan 5 minaa. Ton takia. Miten nää tekee nää? Mulla on shildi. Jee. Mitä toi? Nuo shildit oli ihan tyhmiä. Mä käytän uudestaan shildia. Shield. Let's go. Bam bam. Nyt mä tain. Bim bam bim. No! 5 minuuttia on kyllä maksimi. Sitten pakko taatte oikein nyt pelaamaan enemmän tätä. Mä oon niin rag. No! I hate it. No niin. Ei! Mä oon niin ragee. Tää oli mun idea. Mä laitan shildiin. No! Älä kuolla pallo, mä tarviin sua. Tää musiikka on mun mielestä vaan niin pro. Tän on pro-editoreitten mahtavaa musiikkia. Tää pitäisi laittaa mun introksi. Bam. No niin, nyt sä et saa kuolla. Tää on tää video. Mä en enää jaksa. No bye! Heippa! Mä en jaksa teitä, kun te panette mut. Tai tää on kyllä mun idea. Mä panen itse. No, katsotaan tää mainos vaan nyt yhdessä, jos tää tulee blog. No niin, tästä tuli blog. Tää on mun ainoa. Mutta jos tulee se zombi hauska. No, te ette kyllä jaksa tätä. Moi taas tube. Mä luulen, että toisin syvältä ja sä laitais
Toista syntyy. Rip. Ripper! Kun on Halloween, jos sä ropan Ripperissä voit voittaa jotain. Kun mä voitin yhden surkeen, joka teleporttaa sut takas sinne. Jos sä droppaat, se olisi kyllä liian troll. Hey, I'm selling this. You have to parkour now. No niin, täällä tulee mastermind. Bam, bim, bam, boom. Mitä?